Tervetuloa. Tupa tulee olemaan ihan täynnä. Jättäkää teidän tavarat siihen ja nouskaa ylös. Tehdään iso piiri. Niin iso kuin me tähän nyt tähän keskelle saadaan. Piiri. Heti joudutaan vähän sietämään toisia tälleen lähellä. Ja viimeiset mahtuu ja ehtii hyvin tulemaan. Eli tervetuloa. Mun nimi on Ahlstrandi Anita ja mä tuun tuolta Metropolian ammattikorkeakoulusta. Tuun kertomaan teille kotoutumisesta kehollisilla ja pelillisillä menetelmillä. Eli tämmöisessä Kepeli-hankkeessa on yhtenä asiantuntijana mukana. Ja siitä lyhkäisesti tuun teille tänään kertomaan ja sitten tehdään muutamia harjoituksia. Ja täällä olisi semmoiset silmät selällään osalla, kun tuli sisälle, apua. Tyhjä tila, paniikki, mitä hän joutuuko tekemään, jotakin vieläkö ehtii vaihtaa pajaa. Mutta siis rauhallisesti otetaan, meillä on vatsat täynnä ruokaa, mutta et sillä, että pysytään hereillä kuitenkin. Ja jos tuntuu siltä, että haluat istua, saat toki istua ja ottaa itsellesi tuolin sieltä. Voi olla, että välissä käydään istumassa, mutta tämä on sen verran lyhkäinen setti ja tekee hyvää keholle ja mielelle sitten vähän liikkuakin. Me siis Metropoliasta koordinoidaan tätä Kepeli-hanketta ja meillä on hankekumppaneina Urheiluopisto Kisakeskus, ProTuki.fi ja sitten African Care. Eli heidän kanssaan ollaan tällaisia pilottiharjoituksia ja näitä menetelmiä testattu ja kokeiltu ja kohderyhmien kanssa sitten virheistäkin opittu, että mitä pitää ottaa huomioon, kun lähdetään kehollisia ja pelillisiä menetelmiä sitten ryhmissä vetämään. Ja pelilliset menetelmät ei ole mitään Pokemon Go-osastoa, eli ei mobiilipelejä eikä tietokonepelejä, vaan nimenomaan sellaisia pelejä, missä on toiminnallisuutta ja kehollisuutta mukana. Että semmoinen pieni muistutus tässä. Ja sitten meillä on iso kasa, niin kuin näette, muitakin yhteistyötahoja, koska me järjestetään erilaisia koulutuksia ja pajoja, niin sitten yhteistyökumppaneilta ja muilta yhteistyötahoilta sitten osallistutaan sinne myöskin siihen kehittämistyöhön. Eli meillä on tosi tärkeässä roolissa se, että meillä kohderyhmät osallistuu niiden menetelmien ja harjoitusten kehittämiseen. Eli joo. Voi tiivistää. Tulkaa. Ei olla vielä ihan ihollakaan, niin voidaan tiivistää. Tervetuloa sisälle. Ja tässä on meidän Metropolian tiimi. Nyt ne, jotka on täällä mun vieressä, niin joutuu, no te voit näette tuoltakin. Niin Salmenkankaan Mai tuolta sosiaalialalta on meidän projektipäällikkönä. Minä edustan psykomotoriikan asiantuntemusta ja tämmöistä kehollisuutta. Ja mä oon tuolla Metropoliassa niin liikkuminen ja toimintakyky yksikössä lehtorina. Eli on mukavan tiimin kanssa kouluttamassa tulevia hyvinvoinnin ja sosiaalialan ammattilaisia. Et se on mun niinku päätyö, eli mä opetan siellä ja sitten myöskin työnkuvaan kuuluu erilaiset projektit ja hankkeet. Eli minä olen siinä yhtenä tiimijäsenenä. Sitten meillä on suomen kielestä ja maahanmuuttajien suomen kielestä vastaa Korpelan Eveliina. Ja Raamelin Päivi tuo tähän osaamista tuolta psykodraaman puolelta ja myöskin kehollisuuden puolelta. Ja Piekkarin Jouni tämmöistä toiminnallista kielenopetusta ja sitten vastaa näistä pelipajoista Päivin kanssa yhdessä, kun kehitellään toiminnallisia pelejä. Ja Mattilan Elisa vastaa myöskin sitten viestinnästä. Meillä on tällä viikolla aukeamassa nettisivut. Joku sanoikin, että on jo käynyt kurkkimassa, mutta se tulee tuossa lopussa sitten. Ja nämä kyllä pääsette näkemään myöskin nämä matskut sitten myöhemmin, niin Satu lupas ne toimittaa. Pähkinänkuoressa AMIF rahoittaa. 2,5-vuotinen hanke on, eli tässä ollaan helmikuussa aloiteltu näitä pilotteja. Ja sitten meillä on edeltäviä hankkeita myöskin ollut liittyen maahanmuuttajatyöhön sitten Metropoliassa. Kohderyhmänä meillä on Euroopan ulkopuolelta tulevat niin sanotusti haavoittuvassa asemassa olevat tai heikommassa asemassa olevat työikäiset ihmiset, joilla jostakin syystä kotoutuminen on viivästynyt tai siinä on haasteita.
Eli meillä on aika iso niin kuin laaja kirjo, mitä meidän pilotteja, kun ollaan käyty yhteistyökumppaneiden kanssa kehittelemässä, niin meillä on sellaisia, jotka on pitkään olleet Suomessa, puhuvat nippanappa ymmärrettävää suomea, eivät osaa ehkä tuottaa suomen kieltä, kommunikoida suomen kielellä, ja sitten on sellaisia, jotka jostain toisesta syystä sitten se integraatio on sitten viivästynyt tai siinä on jotain muita haasteita. Että hyvin monenlaisia kohderyhmiä. Ja miksi me tätä tehdään? Miksi se keho on niin tärkeä tässä? Tämä sananlasku kulkee mun mukana. Eli kun sä teet, niin silloin sä ymmärrät. Ja tänään sen takia otetaan myöskin näitä harjoituksia, vaikka me näin tiiviissä tilassa ollaankin, niin pystytään tekemään. Eli tavallaan se semmoinen niin kuin eheäksi ihmiseksi kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin se tarvii sitä, että sä arvostat omaa kehoa, sä tuut tietoiseksi omasta kehosta, positiivisia kehokokemuksia. Ja sitten myöskin semmoista turvallista ilmaisua. Eli se, me ei voida, niin kuin itsekin tiedätte, te kaikki ei tykkää välttämättä ryhmäliikunnasta tai joukkuepeleistä tai muusta, vaan se onkin jotain ihan muuta, mistä sitä kehoa lähdetään käyttämään tai millä tavalla ilmaistaan. Että se ei ole automaatio, että ihminen niin kuin tuosta noin vaan lähtisi tekemään jotakin oman kehon kanssa. Ja sitten tämmöinen toiminnallinen yhdessä tekeminen niin virittää, innostaa ja voimaannuttaa, jos se on oikein ohjattu ja jos se on turvallista. Ja sä koet ole niin kuin tavallaan sun tämmöiset psykologiset peruselementit on niin kuin kohillaan, eli tämä autonomia ja semmoinen, että sä saat itse päättää, osallistutko vai millä tavalla osallistut. Ja sitten yhteenkuuluvuuden tunne, eli ryhmässä on hyvä olla. Se ryhmä on semmoinen, joka hyväksyy sinut semmoisena kuin sä olet, ja sä hyväksyt ryhmän, sä haluat olla siinä ryhmässä. Ja sitten se koettu pätevyys tietysti myöskin eli se, että sillä on jotain merkitystä, mitä sä teet, ja minä olen tärkeä. Niin ne on ehkä semmoiset niin kuin kriteerit, mitkä on hyvä ottaa huomioon. Mutta hei, nyt tulee semmoisia huokailuja jo, että aletaan hommiin. Ota tästä yksi tämmöinen sivu, aikakauslehden sivu, ja aseta se jonnekin tänne tilaan ja mene seisomaan sen päälle. Ole hyvä. Sivulla ei ole väliä, mitä siinä lukee. Eli voit tietysti tutkia, sekin olisi aivan ihanaa, että ensin tutkittaisiin, että mitä kaikkea siellä onkaan ja millä kielellä ja mitä värejä ja muuta. Voit valita, kumman puolen asetat sitten niin kuin jalkojasi vasten ja kumman sinne lattiaan päin. Moikka. Ei ole väliä, saat ihan itse päättää, mihin kohtaan tätä tilaa nyt tänään. Mutta tässä tilassa ollaan, ettei sujaheta tuonne oven ulkopuolelle kuitenkaan. Nyt pysytään tässä, niin mun ei tarvitse lähteä kiikarilla sitten etsimään teitä. Sanaton paikanvaihto. Sehän tarkoittaa sitä, että me ei tarvita nyt kieltä, me ei tarvita puhetta, mikä voi olla joskus vähän vaikeatakin, että malttaisi olla hiljaa. Etsit jonkun ihmisen. Otat katsekontaktin ja kun te olette saaneet katsekontaktin, nyökkäätte yhteiseksi merkiksi, että aha, sinun kanssa on saanut katsekontaktin ja vaihdatte paikkaa. Ja aina uuden ihmisen kanssa vaihdat paikkaa. Katsekontakti, nyökkäys, paikanvaihto. Saa aloittaa. Jatka kunnes. Mä annan sitten lisäohjeen. Kyllä, kyllä. Aina uuden ihmisen kanssa. Nyt on ihmisiä, kenestä valita. Vaihda vielä kahden ihmisen kanssa ja pysähdy.
Ja kun sä oot vaihtanut kahden ihmisen kanssa, niin pysähdy kuuntelemaan lisää ohjetta. Ihana hiljaisuus. Lisätään pikkasen. Eli nyt tulee katsekontakti, nyökkäys. Kun olette vaihtamassa paikkaa, niin puolessa välissä kättely. Ja voit vielä vilkaista silmiä, jos uskallat siinäkin kohtaa. Saa aloittaa. Eikä tarvitse mennä samassa järjestyksessä. Voit valita taas ihan vapaassa järjestyksessä, kunnes annan lisää ohjeen. Vaihda vielä kahden ihmisen kanssa. Hyvä. Viimeiset vaihdot vielä. Otetaan viimeinen variaatio. Nyt saa aukaista sen suun ja kun sä otat katsekontaktin, nyökkäät, lähdet taas vaihtamaan paikkaa kättelykohdassa, esittelette toisenne. Tai esittelette itsenne toiselle. No saat päättää, pistätkö koko litanian vai vaan pelkä etunimen. Ihan saat. Jos sulla on omasta mielestä niin kaunis nimi, että sä haluat sanoa koko nimen, niin anna mennä. Okei. Saa aloittaa. Voit pyöriä vähän ympäri, että näet, jos siellä joku sinua intensiivisesti tuijottaa, että haluaisi vaihtaa paikkaa. Ja vielä kahden ihmisen kanssa vaihdat paikkaa. Kaksi paikanvaihtoa. Ei mitään. Vapaa paikka jostakin nyt löydetään sulle. Tuollakin on yksi. Okei. Nyt ota kaveriksi se ihminen, kenen kanssa viimeisenä vaihdoit paikkaa. Ja rupatelkaa hetken aikaa, että mitä teidän mielessä on tämän harjoituksen jälkeen. Mitä tämä ajatuksia tämä harjoitus herätti? Ota se sun paperi mukaan sinne. Hiissaat sen sinne. Tai nostat sen sinne kaverin luo. Kenen kanssa vaihdoit, muistatko? No ota joku. Teitä on kolme, ei haittaa. Niin, mitä ajatuksia heräsi jo? Mitä ajatuksia tämä harjoitus herätti? Sä voit mennä me kolmanneksi. Rupesitko sä matkaa sieltä varamaiten? Sulla on uusi. Hyvä, hyvä. Sä voit mennä kuuntelemaan johonkin. Hyvä. Kolme. Kaksi. Yksi. Jes, se toimi.
Mennään piiriin, voit mennä sen sun parin kanssa vierekkäin, niin puretaan vähän yhdessä, että mistä te puhuitte? Mitä ajatuksia herätti? Ja paperi pitää kulkea uskollisesti mukana nyt valitettavasti. Jos se menee rikki, niin sitten saa uuden totta kai. Tarvitte kohta. No hei, mitä ajatuksia äskeinen harjoitus herätti? Mistä te puhuitte? Joo. Koitteko hyvänä tällaisen tavan ottaa kontaktia, tutustua uusiin ihmisiin? Kun ei ole kieltä, niin tosiaan. Joo. Ja kuinka helposti löytää sen toisen? Eikö? Joo. Kyllä. Ja vaan niin kuin on vain me kaksi. Kyllä. Joo. Yksi ajatus, anteeksi. Ja sano vaan kun aloitit. Tässä on monessa vain kolme miestä. Kyllä. Joo. Ja totta kai, hyvä kun otit tämän esille, että ohjaaja, joka tuntee ryhmän, niin totta kai pitää miettiä, että minkälainen on soveliasta, saako kätellä, voiko katsoa silmiin ja sitä mukaan niin kuin sovelletaan. Tämä oli yksi esimerkki, koska tiesin, että ketä tänne on tänään tulossa, niin otin riskin. Ja se toimi suht hyvin, kyllä. Miten soveltaisit tätä? Tuliko sulla mitään ajatusta mieleen, jos ei voiskaan katsoa silmiin? Ei tarvitse tietääkään, mä ajattelin, jos siellä sulla oli joku ajatus jo. Joo. Niin toisaalta ajattelen sellainen, että itsellä on huomannut sen, että kun nuorena naisena tekee pakolaisten kanssa töitä, niin on joskus tullut sellaisia tilanteita, että on hirveän vaikea tottua siihen, että minä katson heitä Joo. silmiin. Tämä on aika hyvä harjoitus siihen. Kyllä, siedättää. Joo. Ja tämä on oikeastaan, mä oon saman tämän tyyppistä harjoitusta tehnyt ihan tavallisten teinien kanssa, suomalaisten teinien kanssa, ulkomaalaisten teinien kanssa. Teini-iässä helposti mennään näin, että no en katso sua silmiin. Et tämä on myöskin niin kuin suomalaista kulttuuria tuodaan tutuksi, mutta se pitää kuitenkin tehdä sille hyvällä maulla, eikä tässähän olisi paljon variaatioita, että voitaisiin lähteä liikkumaan yhdessä eri tavalla ja näin, mutta pitää tuntea ryhmä totta kai ja ottaa huomioon. Sano vaan. Eikö? Kohtaa vaihtaa sitä paikkaa, niin kuin et sanoisi hei tai... Joo, joo. Toisaalta sitten vaikka sanottiin, että niin helposti niin kun löytää se ihmisen ja sen katseen, niin toisaalta myös siinä kestää välillä. Se, joo. Mihin tavallaan se katse niin ohjautuu, että kehen sä tavallaan katot tämmöisessä niin isossa tilassa. Mm-hmm. Teet jotenkin semmoisen tiedostamattoman valinnan myös. Sitten se, kun sä ootkin silleen, että sä et voi niinku sanoa mitään, toisaalta sit sä et löydä sitä katsetta, sit ihmiset vaan vaihtaa sitä paikkaa. Niin... Joo. Ja sitten jos ajatellaan niin kun mielenterveysasiakkaiden kanssa, kenen kanssa on käyttänyt, voi olla, että sä et halua katsoa kovin intensiivisesti ketään silmiin, se tuntuu ahdistavalta ja sitten helpommin katsoa, vaan niin katsoa, ettei kukaan vaan katso minua. Nämä on hyviä paikkoja myöskin sellaisille, jotka ohjaa ryhmiä, niin havainnoida sitä omaa porukkaa, että mitä kaikkea siellä tapahtuu, minkälaisia sosiaalisia suhteita siinä ryhmässä on ja tämän tyyppistä. Monenlaista havaintoa tulee. Teistäkin sai hyviä havaintoja tässä, mutta en ala niitä nyt purkamaan. Joku toinen kerta, kun enemmän aikaa. Oliko joku vielä yksi kommentti voitaisiin ottaa, niin sitten mennään eteenpäin. Sanopa. No ainakin mä olin suuresti helpottunut siitä, että ei tarvinnut olla se ainoa awkward, joka ei pysty osallistumaan. Se on siis kouluajan traumoilta tai tämmöisistä, kun monesti on kaikkia ryhmäjuttuja ja sitten on se yksi ainoa pyörätuoli. Ja mä oon aina se yksi ainoa pyörätuoli. Niin, kiitos, kun tämä soveltui myös minulle. Kiitos. Ihanaa tästä kommentista. Mun ihan karvat nousee pystyyn, koska me ollaan kaikki erilaisia. Mun poika sanoo ihanasti aina, että paljon on erityistä tukea tarvitsevien lasten ja nuorten kanssa tehnyt töitä, niin hän sanoi, että no, mutta ei niistä ole mitään kummallista, he vaan liikkuu eri tavalla. Musta se on aivan ihanasti sanottu, että me ollaan kaikki erinäköväriset silmät, eri värinen iho, liikutaan eri tavalla. Niin et ole outo lintu todellakaan tässä porukassa, olet oikein tervetullut. Hei, jatketaan niin, että nyt kun sulla on se sun lehti, niin teepä siitä semmoinen oikein tiukka rulla, pötkö. Mä laitan täällä seuraavan sivun samalla, että mä muistan oikein. Kyllä.
Niin tiukka kuin tämmöisestä yhdestä oppasesta saa. Seuraava harjoitus on kosketa. Mä annan erilaisia sanoja. Ja kosketat niin nopeasti. Nyt saa liikkua tilassa, ei tarvi piirissä lähteä nätkimään ketään. Ja tietysti voimansäätö on tervetullut, tai se ei muuttaa ketään. Lähde kävelemään ja kuuntele nyt taas äänettömästi, jotta kuulette mun ohjeet. Niin lähde kävelemään sen sun lätkän pötkön kanssa. Niin mä annan teille kohta vähän vinkkiä, mihin pitää koskettaa. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista jotain punaista. Hyvä, ja se riittää, että sä hetkeksi kosketat ja sit sä voit taas lähteä jatkamaan. Mä en tarkista nyt, että meneekö se oikein. Se ei ole tässä jujuna ollenkaan. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista jotain valkoista. Hyvä. Kaikki löysi jotakin valkoista, jatkaa kävelyä. Tai liikkumista siis. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista jotain puuta. Omaa päätä. Puuta. Menee puusta, joo, hyvä. Tehdään niin, että jätät sen sun pötkön sinne aina 5 sekunniksi, niin semmoinen pieni pysähdys siihen kohtaan, kun kosketat. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista. Niin nopeasti, niin okei, okay, senkin voi ymmärtää. Hyvä pointti oli. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista jotain metallia. Hyvä. Ja vielä 2 otetaan. Liiku ja keskity ja kuuntele. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista jotain terävää. Terävää. Miten ikinä ymmärrätkään, mitä on terävää? Aivan. Joo. Ja sitten vielä viimeinen. Lähde liikkeelle vaan. Kosketa niin nopeasti kuin mahdollista jotain lämpöistä. Itseäni, kyllä. Hyvä. Tullaan takas piiriin. Eli tää on yksi tapa myöskin opetella erilaisia asioita, erilaisia käsitteitä, riippuen ryhmästä, että miten iso sanavarasto on kyseessä, värejä voisi olla. Sitten tietysti, jos tunnetaan toisia ihmisiä, voisi sanoa nimeltä, että kosketaan niin nopeasti kuin mahdollista Niinaa, ja sitten kosketat Niinaa. Tai sitten voidaan mennä ihan tosi monimutkaisiin käsitteisiin ja abstrakteihinkin käsitteisiin. Eli tavallaan se niin kuin liike, liikkuminen, oman kehon käyttö yhdistetään siihen asiaan, mitä opetellaan. Ja sehän monesti jää mieleen helpommin, koska siihen tulee se kokemus, omakohtainen kokemus ja se kehollinen kokemus siitä opeteltavasta asiasta. Mä laitoin tänne tällaisen, kun tie ihmiseen itseen on silta toiseen ihmiseen. Renate Zimmer, psykomotoriikan saksalainen guru, on tämän jossakin lanseerannut aikanaan. Ja mun mielestä se kertoo hirmu hyvin siitä, että sun pitää tavallaan olla tietoinen omasta kehosta, jotta sä voit olla yhteydessä toisiin tai vuorovaikutuksessa toisiin. Toisiin, ja siihen halusin lisätä tämän turvallisen ohjaajan merkityksen, eli se, että tila on turvallinen, ryhmä on turvallinen, tehdä asioita. Myöskin ohjaajan tapa olla ja ohjata on tärkeää, että se on turvallista, jotta uskalletaan sitten ilmasta ja mietitty ne asiat sillä tavalla, että sieltä tulisi monipuolisia aistikokemuksia myöskin, että hyödynnettäisi sitten monia asioita siihen, että voidaan sitä mielen hyvän oloa ja sitä kehon hyvän oloa saada aikaiseksi ja monia muitakin asioita siinä, mitä opetellaan.
Mun mielestä koskettavin kokemus on ehkä ollut se, kun meillä oli hankkeessa vieraana Halmstadista viime keväänä dramaloogen ryhmä, eli juuri turvapaikan saaneiden nuorten miesten tämmöinen teatteriryhmä. Ja he tulivat vierailulle ja he kertoi siitä tavallaan, että miten he on teatterin kautta löytäneet ja tämmöisten kehollisten harjoitusten kautta löytäneet itsensä ja sen uuden perheen, kun he on yksin tulleet ja osa heistä oli ollut muutaman kuukauden Ruotsissa, osa vähän pidemmän aikaa, mutta vastaanottokeskuksessa tavallaan kuitenkin majoittuneena. Ja he olivat löytäneet toisensa tämän Ramalogenin teatteriryhmän kautta ja kokivat, että se on se heidän niin kuin ainoa asia, joka on motivoinut ja vienyt eteenpäin. Ja heille tärkein asia oikeastaan oli se, että oppii kielen. He koki sen todella, todella tärkeänä, että se kieli on... Se oli uskomatonta, miten he olivat 2 kuukautta olleet maassa ja osasivat kielen niin, että me pystyttiin kommunikoimaan täysin vieraan kielen. Ja se tuli ihan sen ansiosta, että he olivat yhdessä harjoitelleet erilaisia kehollisia harjoituksia, tehneet teatteria, käyneet kielikahvilassa ja sanovat, että ratkaisevinta oli se, että pääsi pois sieltä vastaanottokeskuksesta. Et se oli, he niin kuin koki sen tosi voimakkaasti sellaisena, että jos sinne olisi jäänyt, heidän omien sanojen mukaan, niin en olisi tässä nyt. Ja musta oli jotenkin tosi liikuttava kuunnella heidän tulevaisuuden haaveita ja unelmia siitä, että kun he on oppineet kielen, niin nyt kaikki on niin kuin mahdollista periaatteessa, saaneet turvapaikan ja näin. Et se on ollut ehkä semmoinen niin kuin tämän hankkeen puitteissa todella koskettava kokemus liittyen tähän niin kuin kehollisuuteen. Ja sen halusin tässä teille myöskin jakaa. Onko jollakin jotakin? Katsoin sinua, että joo. Joo, mä olen Koskialassa Helsingissä ollut vuoden, niin se on pitkät käytävät, niin kuin kaikki vastaanottokeskukset yleensä, niin just täällä kehollisuuden ollaan harjoiteltu hirveän paljon vasen oikea, joka on niille yllättävästi vaikea. Vartijat löivät ahtia, vasen oikea, varmeijassa vasen oikea, ja sitten mennään pitkin käytävää vuorotellen tällä lailla. Oikea, vasen. Joo. Kyllä, me tietää, mikä on oikea ja vasen. Kyllä. Joo. Ja jos mietitte, miten lapsi oppii kielen kehon kautta ja oppii muistamaan erilaisia asioita, jos mietitte itse, miten te olette joskus oppineet uutta kieltä, esimerkiksi miten paljon helpompaa se on sen käytännön kokemuksen kautta oppia ja nimenomaan kehoa hyödynnetään. Ja siitä on tutkittua tietoa tosi paljon tänä päivänä saatavilla, että miten se edistää sitä kielen oppimista ja myöskin sitä motivaatiota siihen uuden oppimiseen. Ei vaan kielenkään, vaan muidenkin asioiden. Yes, tässä on muutamia juttuja, eli tavallaan se kehon kokemukset, niin nehän näkyy siinä, miten ihminen on kehon kanssa ja niin kuin liikkuu, toimii, kommunikoi kehon avulla, niin sehän kertoo siitä meidän eletystä elämästä. Että sieltä näkyy kehon tavallaan sellainen sielun peili, niin kuin sanotaan, että sieltä näkyy paljon eri asioita, jos osaa katsoa. Että se mielen hyvinvointi näkyy kehossa ja toisinpäin, eli ne on synkassa keskenään hyvin tiiviisti. Ja sitten myöskin kehon kautta, niin kuin siinä ensimmäisessä harjoituksessa, ei tarvitse välttämättä sanoja, vaan me voidaan keholla ilmaista eri asioita ja tutustua myöskin toisiin. Okei, nyt voitte hetkeksi jättää tämän pötkylän jonnekin sivuun, me tarvitaan sitä kohta. Mä katson vaan, että mitä kello on tässä vaiheessa. Meillä on hyvin aikaa. Ota silloin tilaa, että sulla on pikkasen hajurakoa kaveriin. Yritetään, että kukaan ei jäisi kenenkään taakse. Yritetään päästä kaikki vierekkäin kuitenkin. Me ei tarvita sivusuunnassa niin paljon tilaa. Musta on aina inhottava, jos joku jää piirissä ulkopuolelle. Eli yritetään päästä kaikki samaan. Tulkaa rohkeasti vaan sieltä, tännekin mahtuu, uskaltaa tulla tuohon viereen. Miten sä meidän tehdä tuonne pöydän taakse? Tehdään pöydän taakse. Jos mä jään tähän, mä yritän olla niin, että mä en oo kenenkään näin. Ja lähdetään virittämään kehoa. Nyt me ollaan jo lämmitelty ja tila on sinänsä myöskin aika lämmin, kun täällä on niin paljon ihmisiä.
katsotte mitä mä teen ja lähdette tekemään perässä. Nyt mä toivon, että mikrofoni pysyy vauhissa mukana. Lähdetään taputtamaan jalkateriä. Kuuntele samalla. Nilkkoja. Sääriä. Polvia. Reisiä. Otetaan rauhalle. Pikkuhiljaa nopeutuu. Vuoroteen. Nautetaan. Kuuluuko mitään? Hyvä. Tehdään tämmösiä sipahtia. Taputetaan vatsaa. Hyvin kumisee. Peppua. Kylkiä. Käsiä. Napsutellaan. Vuorotellaan. Otetaan jalka mukaan. Oi, se nopea rytmi. Kokeis toinen jalka ottaa siihen mukaan. Koko ajan nopeutuu, ei haittaa. Hyvä. Taputetaan rintakehää. Rauhallinen. Tulee tapu, tapu, nap, nap. Voit vaikka vaihtaa, jos haluat. Joka toinen. Kokeis näin. Aivot töihin. Hyvä taputtaa olkapäitä. Poskia. Tuleeko sieltä joku ääni, jos haluat, suun? Jos teet suulla erilaisia kuvioita, niin tuleeko? Nyt mä en voi mikrofonin takia laittaa toista kättä. Kokeilepas, nyt mä laitan käden mikrofonin eteen. Kokeilepas tänne. Ja nyt pitää olla sillä niin kuin törrellään sopivasti huulet, että sä saat. Hyvä. Otetaan joku yhteinen rytmi. Mitäs me tähän keksittäis? Kuka keksis jonkun? Mitä me sillä voisi tehdä? Joo, hyvä! Lähdetään jumppamaan. Mitäs muuta? Joku toinen keksii, vaihdetaan. No niin, sieltä lähti jo eteen. Hyvä. Hyvä. Mitäs vielä? Joku toinen liike? Käsillä. No niin, hyvä. Jos meitä olisi vähemmän, niin tännehän voisi ottaa niin, että järjestyksessä jokainen tekisi. Meillähän menee ensi viikkoon asti, jos me laitetaan kaikki vuorotellen tekemään. Se on hirmu tärkeää, että ihmiset pääsee kaikki kuitenkin näyttämään, mutta tässä demotaan. Kiitos. Hyvä. Katsotaan, mitä meillä oli täällä seuraavana. Ollaan piirissä edelleen. Chocolate, mutta me lausutaan se chocolate. Ja tehdään käsillä, nyt mä en tiedä näettekö te sieltä, pääsettekö te yhtään sillain, että, tai voitte katsoa tuolta vieruskavereilta. Taputus menee niin, että tulee choco, choco, la, la, choco, choco, te, te. Okei, näittekö? Otetaan oikein rauhallisesti, eli choco, choco, la, la. Choco, choco, te, te, chocola, choco, te, chocola, te. Hyvä, yes, se oli niin loistava. Ihanat ilmeet on. No niin, otetaan vielä. Choco, chocola, la, choco, choco, te, te, chocola, choco, te, chocola. Kokeilepas ottaa vierestä kaveri ja teette sen kädet vastakkain.
Päätetään sillä, että tehdään yksi tuu piiriin, jalkapallo on nyt sanata. Nyt tehdään reisi taas.
taas niksautetaan pikkasen sieltä aivoissa, että apua, nyt pitääkin tehdä sitten omiin reisiin yhtäkkiä. Noniin, eli lähtee jalka, jalka, pal, pal, jalka, jalka, lo, lo, jalka, pal, jalka, lo, jalka, pal, lo. Yes. Ja näitähän on muita, tonttulakki, mennään kauppaan, erilaisia asioita voidaan niin kuin tavallaan yhdistää sitä liikettä siihen, saada aivot työskentelemään ja samalla sen kehon kautta oppia sanoja, kieliä. Me voitaisiin tehdä erilaisia bändejä ja lähteä tekemään bodyperkussiota, mutta tänään otetaan tämmöisiä maistiaisia. Eli kehorytmeillä voi opetella monenlaisia asioita. Kannattaa muistaa. Meillä Kepelissä tavoitteena on se, että tietysti näillä menetelmillä tuettaisiin sitä maahanmuuttajien kotoutumista. Ja sitten meillä on yhteistyötahoina erilaisia organisaatioita, että heidän myöskin näitä menetelmällisiä taitoja tuettaisiin. Ja sitten myöskin kuntien ja maahanmuuttajajärjestöjen tämmöistä yhteistyötä, kumppanuutta voitais Kepeli-hankkeen puitteissa ja näiden erilaisten koulutusten ja muiden avulla tukea. Ja myöskin meillä on tarkoitus ottaa opiskelijat tähän mukaan, eli miten opiskelijat voisi eri foorumeissa olla maahanmuuttajien ja maahanmuuttajatyötä tekevien ihmisten kanssa tekemisissä myöskin. Ja me ollaan tällä hetkellä sinne nettisivuille, mä näytän sen tuossa ihan lopussa ja saatte sen myöskin sitten myöhemmin itsellenne, niin ollaan kerätty olemassa olevia kehollisia ja pelillisiä harjoitteita ja siellä tulee olemaan omia eri kategorioita, mihin niitä on kerätty ja siellä on merkitty, mitä kielitasoa ne vaatii tai tarvii ja kuinka isolle ryhmälle ja muuta. Et siellä on 10 hengen ryhmästä, mitä Jouni sanoi, 1000 ihmiseen, että niin kuin hyvin eri skaalalla, riippuen missä tiloissa ryhmät kokoontuu ja minkälaiset fasiliteetit on käytössä. Ja sitten samalla kehitetään myöskin uusia kepeliharjoitteita näiden meidän yhteistyökumppaneiden kanssa. Eli niitä pilotoidaan tässä koko ajan. Ja lähinnä siihen vahvistamiseen, ryhmäyttämiseen, omien vahvuuksien tiedostamiseen, kehotuntemukseen. Kielitaito on hyvin vahvana myöskin, eli tavallaan tietoa suomalaisesta yhteiskunnasta, tavoista, kulttuureista, tuetaan sitä kielen oppimista. Ja sitten sitä kautta toivottavasti pystytään tukemaan myöskin tai saamaan valmiuksia työelämään hakemiseen ja koulutukseen. Joo, Evelina on toistomenetelmässä yhtenä asiantuntijana ja tarkoitus on myöskin, että toistomenetelmää hyödynnetään ja siihen, että hyödynnetään puolin ja toisin. Kyllä, kyllä ehdottomasti on tarkoituksena. Ja jos teillä tulee jotain ideoita ja vinkkejä, niin ilman muuta pitääkin olla meihin yhteydessä. Tai teillä on hyviä kokemuksia, hyviä harjoitteita. Hei, tämä ehdottomasti teidän täytyy huomioida, ette ole tätä tajunnut, niin olkaa meihin yhteydessä ilman muuta. Eli me otetaan mielellään apukäsiä tähän mukaan. Ja sitten tietysti meillä on tällaisia yhteistyöfoorumeita ja tarkoitus myöskin viranomaisia ja maahanmuuttajajärjestöjä kutsua niihin, että saataisiin. Alkuvaiheen kotoutumisen haasteita kerätään eri tavoin ja tavallaan niitä pyritään hyödyntämään myöskin näiden uusien harjoitteiden kehittämisessä. Ja sitten yleistä ymmärrystä, näkyvyyttä, kuuluvuutta ja verkostoitumista, niin se on meillä myöskin tässä samalla taka-ajatuksena. Tietysti sitten, että onko näistä menetelmistä hyötyä, niin sitä pitää arvioida jotenkin. Ja tämmöistä arviointikehikkoa ollaan myöskin, joka olisi helppokäyttöinen. Riippumatta siitä, osaatko suomen kieltä vai et, niin pystyisi arvioimaan, että onko näistä menetelmistä hyötyä tai mitä näillä menetelmillä tai harjoitteilla saadaan aikaiseksi, niin sitä ollaan myöskin kehittämässä. Ja sitten näissä arvioinnissa on tärkeää, että se ei ole vain paperi- ja kynäversioita, vaan myöskin tämmöisiä kehollisia, visuaalisia erilaisia menetelmiä myöskin. Ja sitten näitä opiskelijakohtaamisia, niistä puhuttiinkin jo äsken, että saataisiin meidän tulevaisuuden ammattilaisille myöskin jo hyvin varhaisessa vaiheessa tietoa, ymmärrystä ja osaamista
maahanmuuttajien kotoutumiseen liittyvissä asioissa. Meillä on nyt tänä keväänä tulossa maalis-huhtikuussa, päivämäärät on vielä pikkasen hiomista vaille valmiit, mutta sitten nettisivuilla ne on nähtävillä. Tuommoinen toiminnallisten ja kehollisten pelien kehittämiseen pajoja, niitä on jo syksyllä järjestetty, mutta nyt keväällä järjestetään vielä lisää. Ja sitten myöskin ideoita ryhmän ohjaukseen, koska kentältä on tullut viestiä, että ryhmän ohjaus on aika haasteellista, on haastavia ryhmiä niin eri kulttuureissa on erilaisia tapoja ja saattaa tulla yhteentörmäyksiä, niin miten tavallaan vinkkejä ideaa niihin, että miten sä ryhmää voisit ohjata, niin sellaista on tulossa myöskin touko-kesäkuussa pari pajaa. Mutta tarkat päivämäärät tosiaan tulee meidän nettisivuille. Eli tuossa on, toivottavasti tällä viikolla ovat jo auki, että siellä viestinnän ihmiset paiskii töitä. Mutta hei, me ollaan melkein finaalissa. Meillä on aivan loistavasti, just sopivasti aikaa. Me otetaan viimeinen harjoitus. Ja sen jälkeen voidaan vielä... Nyt sulla on tämä sun pötkylä, mutta nyt sä saat tehdä siitä pallon. Rytmipiiri tehdään. Ja nyt mä luulen, että nyt on tärkeää, että kaikki pääsee tosiaan samaan piiriin. Niin tehdään sillä lailla. Voi olla ihan hartiat kiinni toisissa. Mä mietin, että mihin mä menen, että te näette. Tänne päin. Sä voit tulla tänne päin, ei mitään. Mahtuuko kaikki samaan piiriin? Mahtuu. Meillä on tämmöinen perunanmallinen piiri tänään, mutta se ei haittaa. Se ei tarvi olla pyöreä. Laita sun pallo oikeaan käteen. Mä olin ajatellut ihan oikeasti palloja, mutta sitten kun mä näin, että minkälaisesta määrästä ihmisiä on kyse, niin mä en olisi yleisessä kulkuneuvoissa saanut sitä määrää tuotua palloja, tennispalloja tai muuta haavittua meidän kaikilta kampuksilta. Niin tehdään tämmönen. Mutta tää on oikeastaan ihan... Te olette maailman ensimmäinen ryhmä, joka sanomalehtipalloilla kokeilee tätä nyt sitten, niin saat olla pilotoimassa. Oikeassa kädessä tarkista, että sun naapurilla on oikeassa kädessä pallo. Ja toinen käsi on siinä valmiina. Kuuntele tarkkaan. Laita pallo vasempaan käteen. Jää näin. Teet tavallaan pesän sille. Ja nyt kun se on vasemmassa kädessä, niin viet sen ristiin. Ja täältä tulee naapurilta uusi pallo. Siis. Tää on aina tää kohta, että... Ja otat sieltä uuden pallon, joka on sun oikeassa kädessä. Nyt meni se taas. Otetaan uudestaan. Tää on aina sama reaktio. Se on ihan sama, kenen kanssa olisi tätä tekemässä. Niin ensimmäinen hämmennys. Mut se kuuluu asiaan. En ajattele liikaa. Kuuntelen, tässä on kaksi ohjetta. Vasempaa ja risti. Mitään muuta sun ei tarvi miettiä. Onko kaikilla oikeassa kädessä pallo? On. Hyvä. Onko? Tarkista naapurilla. Kyllä. Yksinkertainen ohje. Laita vasempaan käteen. Ja vie ristiin. Ja anna se kaverille. Se oli se kolmas ohje ehkä. Ja sit sulla oikeassa kädessä uusi pallo. Onko? On. Melkein ainakin. Okei. Niin, nyt ei saa omia sitä omaa palloa. Sinun pitää luopua siitä. Tehdäänpä jatkumona. Eli mä sanon aina vasen... Älkää sitä vielä. Mä näytän. Eli mä sanon vasen ja ristiin. Ja vasen ja ristiin. Ja vasen ja ristiin. Tarpeeksi kun toistetaan, niin kuin toista menetelmässäkin, niin kyllä se sieltä lähtee. Jos tippuu pallo, niin tee sen näkymättömällä pallolla. Mä katson, että siitä vaiheessa ei ole yhtään palloa liikenteessä, niin sitten otetaan ajoissa. Vippaat, niin mitä me turhilla pallosta. Okei, katso, että sulla on oikeassa kädessä pallo. Rento asento, polvet vähän koukussa ja semmoinen hyvä olo siinä. Hartiat rentona. Hengität ja sit lähtee. Ja vasen ja risti. Ja vasen ja ristiin. Voit sanoa ääneen. Ja ristiin, vasen, ristiin, vasen ja ristiin, vasen ja ristiin, vasen.
Jotta varmasti teillä on aivot sekas, niin vaihdetaankin kättä. Te olette niin taitava ryhmä, normaalisti hän jaunettaisi paljon kauemmin. Mutta nyt me tehdään heti teidän kanssa. Täältä tulee palloja. Onko vielä joku ylimä? Täällä on ylimääräisiä. Nyt mä alan miettimään, että tää kasa on täällä. Te on varmaan täällä niinku tehneet jotain ylimääräisiä varaa palloja tai jotain. No niin, vasempaan käteen. Vasempaan käteen. Ja nyt sitten mietit, että kumpi on helpompi, tämä eka, että lähti oikeasta vai tämä jälkimmäinen. Kokeillaan. Eli nyt mä sanonkin, että oikeaan käteen ja oikeaan ristiin. Ja nyt sulla on vasemmassa kädessä pallo, eikö? Joo, elä jatko, otetaan yksi demo vielä ja sitten me tehdään vasta jatkuvana. Eli yhden kerran ainoastaan teet. Nyt sulla on... Jaana. Vasemmassa kädessä pallo ja se lähtee oikeaan ja ristiin. Ja nyt sulla on vasemmassa kädessä pallo. Te olette ihan selkeästi jo lähdössä, te jatkaa. Nyt aloitetaan. Mennään jo. Ja hei, tärkeää on, että sä hoet myöskin ääneen, koska se auttaa sua keskittymään siihen. Niin typerältä se ehkä kuulostaakin, mutta se oikeasti auttaa sua keskittymään siihen ja et ajattele silloin liikaa. No niin, vasemmassa kädessä. Ja nyt tehdään jatkumaa. Tarvitsa, että naapurilla on vasemmassa kädessä, juu, hyvä. Ja lähtee. Oikea ja ristiin, oikea ja ristiin, oikea ja ristiin, oikea ja ristiin. Oikea ja ristiin, oikea ja ristiin. Ja tähän me voitais vaikka laulaa jotain, mitä me voitais laulaa. Oikea ja risti ja seis. Mistä meidän pallot on täällä? Omassa kädessä. Jonnella. Tai sillä on jo kaksi. Mä oon psykomotoriikan idea, eli unohtuu kaikki muu, kun sä keskityt tämmöiseen, sä et oikein mitään muuta pysty samalla, ei mikään kauppalista pyöri, eikä työpaikan huolet ja murheet ja stressit, vaan sä keskityt tasan siihen, että me yhdessä tehdään tätä. Ja siihen perustuu se, että just esimerkiksi jongleerauksessa, tämä on ryhmäjongleerausta itse asiassa, niin perustuu siihen, että sä keskityt. Sun on pakko vaan niinku pakottaa ne ajatukset ja silloin on niinku hyvä olla siinä. Ja sitten tämä nauru liittyy siihen yhdessä tekemiseen ja semmoiseen onnistumiseen tai yhteisille epäonnistumisille nauramiseen, että ei oteta liian vakavasti. Niin, ja mokathan opettaa, niitä ei kannata ottaa turhan vakavasti. Eli se kuuluu siihen, että yhdessä. Mutta sitten jos oma pallo tippuu, niin kaverilta tulee jo uusi, niin ei kukaan huomaa. Ei kukaan huomaa. Mä katson, onko meillä... Joo. Sä voit tiputtaa sen nyt vaikka siihen maahan. Ja käännetään niin, että oikea kylki tulee tänne piirin keskustaan. Otetaan ihan pikkuinen rauhoittuminen tähän. Ettei jää koneisto käyntiin, vaan semmoinen rauhallinen olo tulee. Meillä on täällä, jos sopii, että saa koskea. Sekin on hyvä aina kysyä, koska nyt yleensä mä käytän tässä jotain välineitä. Vaikka maalarin telaa tai pensseliä tai jotain sellaista, ettei... Välttämättä ihmiset ei tykkää, että tuntematon ihminen koskee. Mutta jos teille se on ok, niin silloin selkä on aika neutraali kuitenkin. Ja selässä ei ole niin paljon niitä aistireseptoreja, tuntureseptoreja, niin se on aika neutraalia. Mutta otteen pitää olla sellainen jämäkkä, ei hiveellä, vaan jämäkkä. Puhistappa se selkä ensin. Mennään sen verran lähelle, että mahdut puhistaa. Saa. Anna mennä. Ja tässä meillä on Suomen kartta. Ja naputtelepa sitä Pohjois-Suomea sieltä. Teet sinne karttaan. Tämä on säätiedotus. Ja Keski-Suomeen. Tämä on siis vesisadetta, mitä me tehdään nyt.
Keski-Suomessa sataa vettä, samoin Etelä-Suomessa. Ja Pohjois-Suomessa alkaa rankkasade. Ja se saa olla ihan kunnolla, me ei mennä rikki. Ja Keski-Suomessakin on rankkasadetta. Ja Etelä-Suomessa vasta sataakin. Kunnes tulee talvi, tämä on koko 2017 nyt säätiedotus. Pohjois-Suomessa alkaa hiljalleen sataa lunta. Mietit vähän, miten sä käsillä teet sitä lunta sinne. Ja Keski-Suomessa rauhallisesti tulee muutamia lumihiutaleita, samoin Etelä-Suomessa. Pohjois-Suomessa alkaa lumipyry. Ja siellä tuulee ihan hulluna myrskyä ja tulee lunta. Ja Keski-Suomessakin tulee lunta ja myrskyä. Ja Etelä-Suomessakin tulee lunta ja myrskyä. Koko Suomi täyttyy lumella. Kunnes tulee se kevät aurinko ja kevät ja se alkaa lämmittää. Etelä-Suomen aloitetaan. Lämmittäminen Etelä-Suomesta tulee. Sinne tulee ensin ne auringonpaisteet ja lumi sulatetaan. Siellä uudestaan. Lunta on niin paljon siellä. Ja Keski-Suomestakin sulatetaan. Otetaan Länsi-Suomi vielä erikseen, koska sinne vasta se lunta on tullutkin. Ja Itä-Suomikin. Ja Pohjois-Suomi. Ja vielä kerran Pohjois-Suomeen. Siellä on sen verran paljon lunta. Hyvä, ja sitten puhdistetaan se kartta. Seuraavaa säätiedotusta varten. Kiitoksia teille. Ja mulla on pussi täällä, niin me voidaan laittaa nämä meidän toulukat sitten sinne.